Varmaan pitäis mun siivota toi Samarin takapuoli tuolta. Tästäkö mä sit vaan niinku laittelen? Voi vittu. Mä pystyn... Onks mä liian lähellä, jos mä ollaan niinku tästä, tiettäks? Ei. Kai tää on pakko jotenkin niinku... Joo, en mä siivonnut tota takaa, mä vaan heitin noin vitu rajut lattialle. No, hei, tarkoitus olisi tehdä semmonen glitter-räjäyttely. Aloitetaan siitä, että pestään tää nyt vittuun tosta ensiksi. Aloitan, että otan nämä mun ripset pois. Au. Ja tulen kohta takaisin. Noniin, I'm back. Mun naama näyttää näin punaiselta. No joo, okei. Kastellaan sieni. Oikeastaan aamusta jo aika... Saisinko mä teet vähän tänne? Joo, en tosiaan tiedä mikä on. En tiedä mistään mitään. Mutta ei se mitään, tästä tehdään. Tää on ollut mun unelma tehdä joku tämmönen meikkivideo. Nyt sitten tehdään. Katsotaan, muuttuuko painajaiseksi. Sitten mietin tää valaistus on varmaan ihan perseestä. Ääni on ihan perseestä, mutta näillä mennään. Aloitetaan pohjasta. Se on ehkä vähän se tylsä osuus, mutta täytyyhän se tehdä. Tietysti voin ottaa näitä rojuja jo vähän aikaisemminkin esille, mutta nyt kävin näin. Mitä mä... Niin. No. Joo. No, mä tykkään tosi paljon tosta Essenssistä. Ja vittu, näitä ei löydä enää. Siis löytyyhän niitä vaikka kaikkia muuta väriä, paitsi sitä omaa ihoa. Tääkin on mulle liian tumma, mutta mä oon saattanut tehdä niin, että kun mulla on tätä vähän liian tummaa, ja sit mulla on tää vitivalkoinen, niin mä yhdistän nää. Tai sit mä täytän ihan vaan tätä vähän tummempaa, kun kyllä se nyt kuitenkin silti sillä mun ihon väriin suht hyvin sopii. Että mennään tällä. Joo, sitä ei tajua miten rumaa on ennen kuin alkaa tehdä jotain YouTube-videoa. Ei kai sen. Joo, mä tuun laittaa sitä valkoista tänne leuan alueelle, silmien ympärille, otsaan. Niin mä en siihen alueelle laita tuota ruskeata, koska sit jos sitä meikkiä on liikaa, niin sehän näyttää ihan vitun hirveältä. Joo. Sitten vaan reteesti pyörittelee. Välillä aina katsoa tähän. Sitä ajattelin, että tätä minipeiliä, joka mun tästä nyt pitää katsella samalla kun mä meikkaan. Mut vissiin joo. Voit jollain tasolla näen tästä videostakin, mut sit mä oon ihan liian lähellä. No, näyttää vähän paremmalta kuin ei niin lähellä. Joo, aika hyvin tää tummakin nyt mun ihoon sulautuu. Mä ite on enemmän semmosen tumman tukan ja vaalean ihon fani. Rusketus näyttää mun mielestä kivemmalta blondeilla. Vähän niinku semmoset kontrastit, vastakohdat. Näin. Okei. Sitten se valkoinen. Yes. Vähän toita tänään pieleen ja tonne noikkäästi. Mä en viitti laittaa mitään vitun paksua kerrosta, koska sit se ei näytä hyvältä. Joo, siis mähän ehkä enemmän niin kuin musiikkia niin sanotusti harrastusmaisesti teen. Mutta mä ajattelin, että no täällä kun nyt ollaan, niin miksei, tehdään nyt jotain muutakin. Olisi mulla varmaan vähän parempaakin tekemistä, mutta täällä sitä nyt mennään.
Jotenkin aina ärsyttää semmoiset YouTube-videot, missä kaikki näyttää aina niin helpolta ja kauniilta. Ja sitten kun itse yrittää jo aluksi luulee, että tämähän on helppoa, niin no ei vittu ole. Ei todellakaan ole. On ihan vitun vaikeeta. Ja sitten tulee jotenkin semmonen, no ehkä se on heille helppoa, mutta mulle ei. Äidiltä saatu pikkupeili. No niin. Nyt on silmäympärykset valkoiset ja niin on ottaa ja no niin. Sitten taas vähän kontuuria tämmöisellä ihan vitun paskasella sudilla. Tämäkin on, hetkinen. Essenssin tääkin on. Tää tuoksuu hyvälle. Ihan. Niin tästä mä otan vähän tähän sutiin ja tonne ja mä en todellakaan tykkää tästä vitun pikkupeilistä, mutta musta hyvä neuvo oli se, että laita silleen vähän niinku silleen, yritä saada suoraan se kontuuri, että älä niinku silleen alas. Ei tuu semmoista roikkuvan näköistä naamaa. Sitten mä laitan kans vähän tänne hiusrajaan, syvennän. Aika jännää tässä. Mä nyt höpisen menemään, kun itekseni kulkaa. Ehkä siellä joku kunto. Mitä mä nyt tämän puolen saan aikaiseksi? Mä sit mietin, että mitä mä sit teen, kun mulla on tää meikki valmis. Siis tähän olisi kiva, jos mä olisin oikeesti lähdössä jonnekin, mutta en mä ole lähdössä yhtään mihinkään. Niin otan ne loput tänne näin, mutta en mä oikein tykkää siitä, että tästäkään selkeitä rajoja jää. Okei, pyrin off ehkäpä. Mä olisin joku vähän semmosen neutraalimman poskipunan, ehkä. Tässä nyt laittaisin. Tääkin vittua joo. No en mä tiedä. Otetaan nyt tämmöstä, tää on joku, mikäliä. Revolutionin oisko? Mietin, että miltä tääkin nyt näyttää. Joo, no nyt on kuitenkin pääosassa silmät, niin voi nyt ehkä jäädä tää poskipuna vähän niinku. Se on heille helppoa, mutta mulle ei. Äidiltä saatu pikkupeili. No niin. Nyt on silmäympärykset valkoiset ja niin on ottaa ja no niin. Sitten taas vähän kontuuria tämmöisellä ihan vitun paskasella sudilla. Tämäkin on, hetkinen. Essenssin tääkin on. Tää tuoksuu hyvälle. Ihan. Niin tästä mä otan vähän tähän sutiin ja tonne ja mä en todellakaan tykkää tästä vitun pikkupeilistä, mutta musta hyvä neuvo oli se, että laita silleen vähän niinku silleen, yritä saada suoraan se kontuuri, että älä niinku silleen alas. Ei tuu semmoista roikkuvan näköistä naamaa. Sitten mä laitan kans vähän tänne hiusrajaan, syvennän. Aika jännää tässä. Mä nyt höpisen menemään, kun itekseni kulkaa. Ehkä siellä joku kunto. Mitä mä nyt tämän puolen saan aikaiseksi? Mä sit mietin, että mitä mä sit teen, kun mulla on tää meikki valmis. Siis tähän olisi kiva, jos mä olisin oikeesti lähdössä jonnekin, mutta en mä ole lähdössä yhtään mihinkään. Niin otan ne loput tänne näin, mutta en mä oikein tykkää siitä, että tästäkään selkeitä rajoja jää. Okei, pyrin off ehkäpä. Mä olisin joku vähän semmosen neutraalimman poskipunan, ehkä. Tässä nyt laittaisin. Tääkin vittua joo. No en mä tiedä. Otetaan nyt tämmöstä, tää on joku, mikäliä. Revolutionin oisko? Mietin, että miltä tääkin nyt näyttää. Joo, no nyt on kuitenkin pääosassa silmät, niin voi nyt ehkä jäädä tää poskipuna vähän niinku.
ei niin näyttäväksi. Se on ihan fine. Peili tulee tähän eteen. Vittu, tämä on vaikeaa. Noin. Saattaa mulla aina vähän livahtaa tätä poskipunaa liikaa. Kannattaa vähän sitten tuonne ohimoille sitä häivyttää, että se ei vaan semmoinen yksi vitun töräys tossa naamassa. Mä tykkään myös laittaa poskipunaa enempi tälle alueelle kuin tälle alueelle. Se ehkä tulee vähän semmoinen niinku liftaavampi. Joo. Mä tykkään feikkipisemistä. Siis mä ärsyttiin yksi päivä, kun mä olin laittanut näitä pisamia. Tää on siis ihan tämmönen lipstain, mut kätevä. Tää on vähän punertava mun iholle, mutta no näillä nyt mennään. Niin yks työkaveri niinku, sit mä oon vähän tälleen vähän paineltuu. En tiedä. No vähän luonnollisemman näköiseksi tulee, kun vähän sit sormella siellä niinku töpöttelemään. Anyway, tää työkaveri niinku, se niinku sanoi mulle silleen, että onks tää joku meikkityyli, uusi meikkityyli vai mikä toi nyt on niinku pisteitä ympäri naamaa? Mä jotenkin hämmennyin, tai menin niinku hämille, niin vittu, mun olisi pitänyt sanoa sille, että et sä nyt pisamia ennen nähnyt. Mut enpä tajunnut siinä hetkessä, vittu, että harmitti. No mä en tiedä miten feikin näköiset nää nyt sit oikeesti on, mutta en mä voi sille mitään. Mä tykkään näistä. Ja kun tähän heittää päälle ton puuterin, niin siinähän ne sitten peittyy. Mutta en mä tiedä, mä jotenkin tykkään näistä tosi paljon. Ja tietysti nytkin kun tulee noin silmät niin silleen pääosaan, niin tämäkin nyt on vähän semmonen ei niin pakollinen vaihe, mutta mä tykkään. Oh my god, vittujen. Noin, onneksi lähtö pois. Tämä on, onko se joku isompi peili? Tai siis suurennuspeili? Oh. Joo, kyllä niinku kaiken maailman YouTubet ja tikkelit ja tokkelit saa niinku kaiken näyttää niin helpolta. Mut sit kun alat tiedätkö itse vääntämään, niin kyllä huomaat, että ei oo helppoa. Ei oo kellään kivaa. Pitää katsoa sitten jälkikäteen, miltä tää näyttää tässä näin. Okei, sit se puuteri. Vittu, mulla ei tää kuluu tässä nyt tätä. Tää on muutenkin aika finiitto, mutta ei voi mitään. Tämäkin ei. Tota mua Makeup Academy Invisible Silk. Tää on ihan vitun hyvä ja ei oo mitenkään hinnalla pilattu. Aloitetaan. Teekö mä tän nyt tästä kameran kautta? Silmien alta. Nyt menee vaikeaksi. Ai. Mennään keuhkoihin. Siitä ihan vaan tälleen oikein. Sitten jos on tullut vähän liikaa poskipunaa, niin tässä se sitten viimeistään peittyy. Niin aika luonnolliseksi jäänyt noin. Ehkä mä saatan jopa vähän vahvistaa sitä jossain kohtaa, mutta katsotaan. Joo, ehkä tämmönen ihan kiva sit siinä mielessä, että saattaa, mitä nyt tuolla vaikka videoiden editointiin, niin oppia vähän niinku uusia taitoja. Tai menettää hermonsa vähintään opetellessa. Noin, mä oon tonne luomillekin. Mä en ite käytä mitään primereita, enkä mitään suihkeita. Mulla on vaan jotenkin huonoja kokemuksia semmosista. Tästä on vaan vääriä mun iholle, mä en osaa käyttää. Oli miten oli, en käydä enää. Noin, tänne nää feikkipisamatkin jää ihan kivasti. Musta kerran kuulin hyvän vinkin, että noilla feikkipisamilla voi vähän niinku kontourata nenää, mitä mä en muuten tee.
Olisiko se sitten Shilimien vuoro? Tätä olisi voinut suunnitella vähän paremmin. Kyllä mulla on semmoinen visio. Mutta. Katsotaan, miten onnistuu. Vaikea, että mä en lähde tälleen blokkaamaan itteeni. Okei, no mulla on tästä tämmönen valkoinen kynä, millä mä nyt ajattelin vähän niinku piirrellä näitä ääriviivoja. Mä haluaisin tää kamerakin. No, as good as it gets varmaankin. Ja mä olin idiootti, kun mä en ostanut kerran sitä yhtä valkoista luomiväriä. Kuitenkin tarvitsisin, mutta no, mulla on tää vitun kynä. Joo, koko tämän liikkuvan luomen mä nyt vetelen tällä valkoisella kynällä. Se nyt saa toimia vähän niinku luomivärinä. Joo. Totikin niin jo valmiiksi murehdin tätä editointia, mutta ehkä se nyt on tyhmä murhe. Sitten mä haluaisin... Joo, mullakin on vähän tämmönen niinku... Mä tiedän, jos mä nyt sanon tämmönen... Mikä tää nyt on vittu? Hooded eye. Joku no ei ole. On se vähän. Kyllä se on. Kyllä mä nyt niinku ite tiedän, kiitos vaan. Oli miten oli. Vähän tämmönen lurppaluomi kun olen, niin täytyy laittaa menemään niinku, vähän niinku tänne yli. Koska muuten jos mä vaan niinku näin, niin eihän tosta mitään yhtikäs mitään. Niin. No, yritän mä täysin... Mulla on tähän niinku inspiraationa toimii semmonen kuva Cardi B:stä. Mä näyttäisin sen, mutta mä kuvaan tällä kameralla, joten en voi näyttää. Joo. En nyt ihan täyttä kopiota halua tehdä, vaikka niin siinä ehkä käy. Täältä laitetaan vähän niinku... Tää on tommonen... Ja täytetään tämä aukko nyt sitten tällä valkoisella kynällä. Ja tänne mä haluan ton menevän myös. Joo. Käyttäisin sitä valkoista luomiväriä, mut kun ei nyt oo. Niin tän kummemmaksi ei nyt mene. Tiedä pitäis miten lähellä mun pitää tulla, musta tuntuu, että mä näytän kauhealta. Joo, no sen ei nyt tarvi olla mitenkään täydellinen. Mä vähän mietin, olisinko tehnyt jotain vähän semmoista niinku graafista tänne. Ehkä. Mietin, pitäisikö mun tehdä jotain... Näetkö mitä täällä nyt tapahtuu? Mä yritän mennä tällä peilillä, niin kun täysin blokkaisi itseäni. Noin. Ja. Pitäisikö tehdä toinenkin? Tuo varmaan ole kusessa, kun mä mietin, miten mä saan sanan toistettua toiselle puolelle. Mutta. Tästähän tämmönen toinenkin kiekura. Joo, mitähän mä sitten kun mulla on täys tää linkki päällä, niin pitäisikö mä tätä vähän jatkaa tolleen?
Joo, tästä tuli ihan hauska. Oikeastaan tykkään vähän niinku semmosista luovemmista meikeistä, eikä vaan semmosista perus beauty-meikeistä. Toki aikansa ja paikkansa niilläkin. Sitten mulla on tää tämmönen... Siis musta tuntuu, että tää on ostettu normaalista. Ja tää taitaa olla tarkoitettu niinku kynsiin oikeasti, että jotain pieniä piperryksiä voi tehdä, mutta minä käytän tätä luomiväreissä. Tää on nyt ihan musta. Pestäänpä tämä. Joo, ja mä ajattelin, että vois vähän tehdä niin kuin varjostuksia tonne. Vähän niin kuin syventää tätä. Hetkinen. Toivottavasti tästä äänestä saa jotain selvää, koska mulla ei todellakaan ole mitään mikkejä tai tämmösiä. Ehkä nyt on ihan... en mä tiedä, käytänkö mä nyt tätä samaa bronzeri kai tää virallisesti on. Mä haluan arvostaa tuotteita, missä on niinku kompakti peili mukana. Ootahan, mitäs mä nyt teen tän? Kummalle puolelle mä varjostan tällä puolella? Joo. Siis tää on muuten aika hauskaa. Mutta täytyy sanoa, että mä kyllä vihaan intohimolla vihaan tätä vitun peilimeikkaamista. Mutta mutta ei kai tässä oikein muutakaan voi. Joo, vähän parempi tätä valkoista. Mä mietin, että siis jotenkin itseäni tavallaan harmittaa jossain meikkivideoissa se, että ne näyttää sen lopputuloksen siinä. Sitten mä vähän kastelen tätä pensseliä, niin pysyy vähän paremmin. Taas uusi. Tääkin on. No tääkin on tää Mua Makeup Academy, niin mä tykkään tosi paljon näistä ruskeista tässä. Mitä mä olin laittaa? Niin, siis niinku, että nää... Vittu, mä voin puhua samaan aikaan. Että ne paljastaa sen lopputuloksen ennen sitä prosessia. Ja musta se on kiva, että se olisi niinku yllätys. Mä ymmärrän toki sen logiikan, että joo, näytetään mitä ollaan tekemässä tai miten ollaan siihen tulokseen päästy. Mutta musta olisi kiva, että se on niinku semmoinen yllätys. Jep, mä haluan vähän niinku varjostaa näitä. Tulee vähän semmoista niinku syvyyttä. Voin sanoa, että käsipeilillä tekeminen tekee tästä niinku miljoona kertaa hankalampaa kuin mitä sen tarvitsisi olla. No, pitäisikö ottaa tännekin puolella? Joo, tähän mä nyt käytin tätä ihan vaaleanruskeata. Sitten otan tätä tumman ruskeata. Joo, kannattaa vähän kastella tätä, niin ei niin lähde hajoilee toi huomiväri tosta näin. Mä en ihan varma, mitä mä tuonne keskelle laitan. Joo, kato. Ei nyt ihan joka puolella. Mä laitan, että se niinku jostain kohtia tolleen niinku poppaa toi valkoinen. Joo. Taas mä vähän kostutan tätä pensseliä, niin pysyy vähän paremmin hallinnassa. Tää luomiväri. Tulee vähän semmonen intensiivisempikin. Ai vittu, nyt tuli kyllä liikaa. No, laitetaan vähän vaaleanruskeata päälle. Perkele. Nyt se meni ton valkoisen päälle. Mut joo, mä tykkään
Tykkään tästä, että vähän niinku syvennetään tätä. Tää harjas on jotenkin ihan päin vittu. Ehkä pitäisi kiroilla näin paljon. Vissiin tulee joku shadow banni tai jotain, ja sitä on nyt hirveästi niin kuin alkaa kiroilemaan, mutta sori, tää nyt on tätä mun. Vähän harmittaa. Itse asiassa mullahan on semmonen erotilan perseestä. On siis ihan niinku siis tällainen valkoinen, mutta en tiedä haluanko mä sitä käyttää. Joo, sit kun tää valkoinen pina loppuu, niin sit mä oon vähän kusessa, mutta toivottavasti se ei nyt. Ei mikä vitun musta paska tossa on, saatana. Nyt tässä jotain mustaa. Oi jumalauta. No, jos mä nyt. Vitun jännetuppi tulemus. Jos mä nyt sittenkin laitan vähän valkoista tähän. Ihan hyvä, että se saakeli musta kökö peittyy. Noin. Ai niin, semmonen ihan vitun hyvä vinkki, minkä mä nyt unohdin tehdä. Mulla vetistää silmät ihan vitun pahasti. Siis tää on kuulemma joku vanha temppu, mutta siitä ei ole kauan kun mä tästä kuulin. Ota vaseliinia, pumpulipuikko ja laita sitä vaseliinia tonne silmän alle. Tai tohon niinku, no mikä tää vaaleanpunainen nyt onkaan. Niin ei kuule vuodessa silmät. Eikä tarvitse paljaa. Ihan vaan. Noin ne. Ainoa tässä vika on se, että sit kun sitä laittaa, niin se voi toi meikki tuossa alaluomella saattaa alkaa sit niinku valuu, niin ei kannata laittaa paljon, eikä tarvikaan laittaa paljon. Sitten laitetaan sitä alapuoli vielä. Tänne saada. Tämmösen. Kyllä tykkään meikkailusta todella paljon. Aina aamullakin saa niinku miettiä, että kuka mä olen tänään. Noin. Joo. Olisiko tää nyt vähän niinku tää meidän pohja? Koska, no joo. Mulla ei ole valkoista luomiväriä, mutta missä se nyt on? Mulla on tämmönen ihan vitivalkoinen puuteri ja se nyt saa luvan kelvata. Mä otan joku vitun suti. En halua violettia nyt tähän. Joo, tällä mä nyt vähän niinku päällystän tän valkoisella kynällä tehdyn osion. Ja ei sillä oikeastaan niin väliä. Sen ei tarvitse olla mitenkään täydellinen, koska me tullaan joka tapauksessa peittämään tämä komeus. Kohta näet, mitä tarkoitan. Vähän vaan mietin, että missä järjestyksessä on nyt olisi niinku silleen fiksuinta tehdä asioita. Mä että jos mä nyt laitan ripset, niin sit ne on mun tiellä. Mut. Mutta täällä on tämmösiä ikkupikkuklittereitä. Mä tykkään tosi paljon näistäkin. Vittu, näitä on paljon näitä tämmösiä vähän niinku vihertäviä. Ne on kyllä kivoja, mutta mä ajattelin, että tähän tyyliin sopisi paremmin nämä kirkkaat. Tosiaan vähän harmittaa, että näitä on aika vähän. Et katsotaan, nyt pitää olla joku
paperi tuohon altaalle, et ei tipu. Sitten mä käytän ihan ripsiliimaa. Okei, ja tää tulee nyt olettaa vähän niinku vittumaisin osuus tai aikaa vievin osuus, jos ei mitään muuta. Olisiko mulla jossain semmoset pinsetit? En ikinä löydä mitään silloin kun etsii. Tämänkin tietysti olisi huomioon tehdä jo etukäteen, mutta täällä sitä nyt rämmitään mennään. En tiedä, ärsyttävää. Pitäisikö nyt kuitenkin laittaa ripsari ensin? Ei silläkään niin väliä, koska tähän kuitenkin tulee niinku tekoripset, niin whatever. Mutta mä ostin tämmösen. Tää on Essencen. En oo mitenkään impressed, mutta tää on ihan fine. Ja ainakin tällä harjalla tulee silleen tarkkaa saa tehtyä. Niin laitetaan nyt tätä. En tiedä onko tämä virhe, mutta laitetaan nyt kuitenkin. Kaipaan... Laitetaanko mä ne tekoripset sit kuitenkin? Laitetaan nyt sit viimeiseksi. Mä aina välillä teen tämmösiä glitterijuttuja, mutta sit mä aina jotenkin niinku unohdan mitä mä oon tehnyt ja missäkin järjestyksessä, niin sen siitä sitten aina saa. Nyt yritän, että se ei menisi tohon valkoiseen. Aikka ei sekään nyt ole niin justiinsa, koska ei tämmösen kuitenkin kautta. Joo, pitää varmaan editoida tehdä joku pikakelaus sit tässä kohtaa, koska voin sanoa, että tässä tulee menee aikaa. Laitanko alaripsiä? Mä viime aikoina on vähän ollut laittamatta, mutta... No, ihan Menkäät. Mä otas vielä vähän Mä tykkään siitä, miten tää varjostus saa tän valkoisen niinku... Tai korostaa sillä sitä hauskasti. Joo, no niin. Hetkinen, nyt viitti mun varsinaista liimaa tähän käyttää. Voisitko nyt ystävällisesti tulla? Joo. Mitäs mä nyt tän silleen... Mun pitäis saada tää peili jotenkin, tiedätkö, niinku tähän liimattua. Mihin mä nyt nää hiton timut laitan? Onks mun pinsetit missä? No, mun parhaat pinsetit on hävinnyt. Mä en tiedä missä vitussa. Tuoks... En mä nyt näin lähellä voi tulla, se on ihan kauheata. Siis mulla loppuu niinku kädet. Se on niinku nyt se ongelma. Käpälät loppuu. Jos mä pidän peiliä näin, mihin vittuun mä nämä laitan? Voisiko joku kertoa? Saastainen tahtilavuori. Vittu, jos nää kaikki tippuu tosta, niin mä suutun. Tää ei tuu täyttymään hyvin. Ei. Yes. Olisiko se siinä? Tää alapuoli näis. Tää nyt ei ole täydellinen, mutta... Tässä menee ikä ja terveys. Joka paikka vittu liimassa. Vittu.
Okei. Liimabileet jatkuvat, koska nyt me halutaan tähän ripsi. Ja. Olisikohan tää jostain kotoisin? Joo. Mä sanon, että tuntuu pikkasen epämiellyttävältä silmässä, mutta semmosta se nyt on. Joo, jos jotakuta kiinnostaa, niin about tunti meni. No, olihan tietysti tässä ihonlaittoakin, mutta joo, noin tunti tähän meni. Täältä ripsä nyt hetki. Hetki kuivuu. Kädet ihan liimassa, saakeli. Yleensä mä myös, no teenkö mä sitä nyt? Pelkään, että menee noitten. No, tää nyt on just tää, että olisiko pitänyt laittaa ensin näin. Vähän haluan varjostuksia korostaa vielä lisää. Ja sit tuli nimittäin aika kiva. Kädet loppuu. Kuulkaa. Laitetaan kohta tää ripsi. Sitten pitäisi tehdä toi kulmakarva. Vittu kun on kaikki paikat liimassa. Menen kyllä vittu jonkun tauon tässä näin, koska tää on ihan järkyttävää meininkiä. Että nää millainen sotku tässä lavuaarissa nyt on. Tää tarvii nyt toisen työkalun. Mä haluan mä käytän tätä ja sitten mä käytän tässä kun on tää mustan harmaa luomiväri, mä käytän sitä. Ja tuossa mä vähän kastelen. Joo, kulmakarva nyt ei ole pääosassa tässä, mutta sen verran nyt kuitenkin, että laitetaan se kuntoon. Tämänkin ehkä olisi voinut tehdä siinä pohjan yhteydessä, mutta alkaa. Se on niin väriä. Joo. Mä en osaa tehdä niitä semmosia niinku karvoja meikata, niin tehdään näin. Tän olisi tosiaan voinut tehdä aikaisemmin, koska nyt toi helvetin hiippaa ees. Tän täällä kynällä loppuun. Tuliko mulla vähän tämmönen lurppaluomi, kun tää menee ehkä vähän liian taakse tää ripsi? Ei jumalauta, mun pitää tehdä tää toisellekin puolelle. Näyttääks tää edes hyvältä? Hei! Tältä puolelta on valmis. Kai mä teen taas saman toiselle puolelle ja näemme kohta. No niin. Tällainen tossa nyt sitten tuli. Ihan kiva vaikka festareille tai miksei illanviettoon. Ihan hauska. Hei, kiitos kun katsoit ja nähdään taas seuraavassa. No niin.